Moikka vaan kaikille! Mä ajattelin tehdä nyt kaikille parempaa elämänlaatua tavoitteleville tämmösen videon mun laittautumisesta, koska siis multa kysytään tosi usein, kun mä tuolla kuljen, että mitä meikkivoidetta mulla on, tai miten mä oon meikannut noin muuten. Paitsi että viimeksi kun multa kysyttiin, niin mulla oli kyllä sukkahousut päässä, koska siis sellaiset nailon sukkahousut peittää tosi hyvin ihon kaikki virheet, niin pienet kuin suuret. Ja sitä voi ihan vaihdella sitten, että millaista lopputulosta haluaa, että käyttääkö 15 denin, 20 ja niin edelleen. Et vähän paksumpi sit, jos haluaa peittävämpää jälkeä. Noihin sukkahousuihinhan voi siis myös piirtää päälle esimerkiksi silmät tai kiinnittää tekoripset. Silloin niihin saa ihan uutta ulottuvuutta. Ne on ihan tosi kätevät. Mä suosittelen kaikille ja esimerkiksi Seppälässä niitä saa tosi halpaan hintaan. Joka tapauksessa nyt mä näytän teille, että miten mä laittaudun silloin, kun mulla ei ole niitä sukkahousuja vedetty päähän. Valitse ensin oikean sävyinen meikkivoide. Meikkivoide valitaan hiusten värin perusteella. Varmista, että voide matchaa hiuksiisi. Levitä voidetta runsas kerros kasvoille sormin tai millä ikinä haluutkaan. Älä missään nimessä unohda levittää meikkivoidetta myös huuliin. Se toimii hyvänä pohjusteena huulimeikille. Seuraavaksi valitaan aurinkopuuteri. Levitä aurinkopuuteria koko kasvoille tavallisen puuterin tapaan. Käytä ainoastaan aurinkopuuteria, äläkä tavallista puuteria missään nimessä. Aurinkopuuteri tuo kasvoille mukavaa hehkua. Seuraavaksi otetaan valkoinen silmänrajauskynä. Väritetään sillä nenää saadaksemme kauniin korostuksen. Pelkkä kynähän ei riitä mitenkään korostamaan koko kasvoja, joten otetaan valkoista luomiväriä. Levitetään sitä nenään ja muihin korostusta tarvitseville alueille. Seuraavaksi otetaan lempihuulipuna. Mahdollisimman kirkas on aina paras. Levitä huulipunaa reilusti omien huulten rajojen yli. Näin saat oikein täyteläiset muhkeat pusuhuulet. Ja miksipä ei, huulipunaa voisi käyttää myös poskipunan tapaan. Seuraavaksi valitaan luomiväripaletista huulipunan sävyyn mätsäävä tummempi väri. Sillä rajataan huulet muhkeiksi ja näin saadaan kauniit varjostukset. Ota vielä hieman vaaleampaa sävyä ja laita sitä tumman sävyn sekä huulipunan väliin. Näin varjostukset pääsevät kukoistamaan. Seuraavaksi otetaan rajaustussi. Sillä piirretään paksut rajaukset silmien ympärillä. Kun olet saanut rajaukset valmiiksi, piirrä samalla tussilla sekä yläripset että alaripset. Huuliin voi lisätä vielä huulikiiltoa maksimaalisen kiillon ja runsauden saavuttamiseksi. Omiin ripsiin, mikäli siis sellaiset kasvavat, voi lisätä vielä pinkkiä ripsiväriä, jotta saadaan kunnon tehoste katseeseen.
Poskille laitetaan vielä huulipunan lisäksi vielä ihan oikeaa poskipunaa. Sitä voi levittää runsain otteen, jotta lopputulos varmasti näkyy ja erottuu. Huulet on hyvä myös viimeistellä tässä vaiheessa. Hierotaan vielä rajaukset toisiinsa, eli häivytetään, jotta saadaan aikaan hieno gradientti. Luomille laitetaan jotain mahdollisimman kirkasta ja runsaspigmenttistä luomiväriä. Minä valitsin tämän neonoranssin. No niin, eli tää meikki olisi nyt valmis. Tosiaan tää käy tosi hyvin mihin tahansa illanviettoon. Ehkä ihan töihin, tai riippuu työpaikasta tietty, joillekin käy myös töihin. Mutta tää on tosi kestävä meikki. Nimittäin ei oikeastaan haittaa, jos vähän levii. Se tuo vaan lisää asennetta ja tyyliä. Ja muutenkin me jokainen ollaan uniikkeja. Eli mitä väliä, jos niin sanotut ripsarit menee vähän poskille? Kiitos teille! Ja jos te tykkäsitte, niin muistakaahan sitten kuulkaa niinku pistää fanipostia ja kaiken näköistä muuta hauskaa eukkuja joka paikkaan, ylös ja minne ikinä tykkäättekään. Pusi pusi!